Heipä hei, Sirpa tässä. Metbot on MetFidaon kehittämä automaattinen treidausjärjestelmä, joka käyttää tekoälyä kaupankäynnin hoitamiseen. Metbot tekee kaupat puolestasi ja pitää huolen, että kaikki tapahtumat ovat läpinäkyviä ja näkyvät reaaliajassa omassa hallintapaneelissasi. Näet selkeästi niin voitot kuin tappiot ja voit koska tahansa pysäyttää kaupankäynnin ja nostaa rahasi. Tämä on täysin automaattinen systeemi. Nyt näytän sinulle, miten Metbot on toiminut viimeisen viikon aikana. Katsotaanpa hieman tilastoja ja esimerkkejä kaupan käynnistä ruudulta. Nyt olemme alustalla ja näytän sinulle, miten Metbot on toiminut ja tehnyt tulosta viikolla 30. Kuten näet, Metbotin onnistui saavuttaa 9,41% tuotto. Viikon alussa pääoma oli tässä esimerkissä $1,876 ja viikon lopussa $2,087. Tuottoa tuli siis yli $200. Metbotin käyttö on todella helppoa ja automaatio on viety pitkälle. Riittää, että lataat systeemin vähintään 1500 USDT:tä tai haluamasi määrän, ja Metbot hoitaa kaupankäynnin puolestasi. Voit tarkistaa edistymisen niin usein kuin haluat, ja aivan niin kuin sinulle parhaiten sopii. Ja muista, että voit aina nostaa rahasi ulos tai keskeyttää toiminnan milloin tahansa. Kuten kaikessa kryptokaupassa, riskejä on aina. Arvonvaihtelut voivat olla suuria, ja on mahdollista, että voit myös hävitä jopa kaikki sijoittamasi rahat. Metbotissa on kuitenkin stop-loss-järjestelmä, joka pysäyttää tappiot, mikä tuo lisäturvaa. Viikko 30 tulos ei välttämättä ole tyypillinen, eikä Metbotin käyttö takaa jatkuvasti samoja tuloksia. Esimerkiksi heinäkuussa 2024 kryptomarkkinat näyttivät punaista. Metbot teki kuitenkin hieman plussan puolelle jääneen tuloksen. Jos haluat tietää lisää Metbotista ja sen toiminnasta, tule tutustumaan erilliselle Metbot-uutiskanavalle. Siellä kerromme viikkouutiset ja opastamme sinut alkuun. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa ja äläkä unohda tilata tätä kanavaani, jotta näet mitä ensi viikolla on tapahtunut. Metbot, enjoy.